Mä oon Samae Koskinen, laulaja ja lauluntekijä. Kyllä, kyllä mulla on. Mä käytän sitä työtilana melkein päivittäin, koska mä kirjoitan esikoisromaaniani ja mä en pysty tekemään sitä oikeastaan missään muualla. Himassa on jotenkin siellä on koira ja lapsia ja vaimoja. Kaikki houkuttimia, kuten PlayStation, mutta täällä on kirjojen ympäröimänä, niin jotenkin keskittyy siihen oleelliseen. Saa ja ottaakin. On ja edistääkin. Täällä järjestetään kaiken näköistä tapahtumaa, plus sitten sulla on mahdollisuus tehdä erilaisia asioita. Esimerkiksi Oodissa, vaikka pikkusia figuureita 3D-printattuna tai tehdä vaikka levyn, missä sä esimerkiksi kritisoit hallitusta. Olen. Mä en tiedä kuinka monta, mutta mulle ekalta tulee mieleen Spoon River, jossa se päähenkilö käy kirjastossa hakee kirjaa, että se pääsee niin sanotusti hyvien kirjoihin yhdelle mimmille, että se pääsisi senkaan niin kuin ees jutulle. Siinä on. Mä kävin kirjastossa ja sen kirjan lainasin. Nyt meidän puhe kaikuu luokkahuoneisiin. Se olisi koko musta ja sen kirjan nimi oli, että sielu on synkkä kuin yö. No mä en oikein tiedä. Mä luin silloin aikanaan tosi paljon niitä juoppoja. Dan Fante ja sen poikaa ja Bukowski ja oliko se John Fante, mä en muista miten se on, mutta en mä halua niinku Bukowskia tässä sanoa, mutta sanon. Sen semmoinen tietty ennakkoluuloton suhtautuminen maailmaan jollain tapaa puhuttelee mua ehkä vieläkin. Hän on mun sankari, sanotaan näin. Kyllä lukien, sanotaan näin, lukien. Totta kai kirjastossa, ehdottomasti.